Kattokaas muuten tästäkin kuvaus näette, kun koivu kuolee ihan pystyyn. Maasto on ihan räjähdysherkkä. Ja nyt tähän metaanikaasuja ja nimenomaan niitä reaktorista vapautuneita plutonionisaatiopalloja, mitä se epävakaan palamalimitin poltto aiheuttaa niissä. Niin joka puolella räjähtelee palaamaan. Maaperäjä joka puolella. On se. Pojat saa mitä tilaa. Mennään eteenpäin. Nyt on heinäkuu 16. päivä, hiukan yli keskiyö. Mä en tiedä, kuinka paljon mä saan tähän kameraan tätä näkyvin tätä juttua, mutta kokeillaan nyt kumminkin. Eli näkyy se voi näkyä. Tuossa te näette, että tuossa kohtaa on olkiloita. Tää taivaalla on sitten tämmösiä, niin kuin näette, tämmösiä hohtavia vanoja. Ja ne kaikki keskittyy, tuolla jopa tähtiäkin näkyy. Kaikki keskittyy, kun olkiloista tulee tätä säteilyionisaatiota niin kuin tähän suuntaan. Ja se säteilypaine ajaa tätä niin sanottu plutoniumikyylästä helmiä. Näin, että sä huustaas vai? No juu, jos sä oot jäljellä. Se oli jo sitten, oliko se neljäs vai viides? Neljäs. Joo, nyt kuuluu. Ei tuolla, mutta se... No oma, shh! Tuo... Joo, kyllä taas menee. Näkyy. Menee. Jaa. Kyllä jotain isompaa palaa, no. Ja ne ei yleensä huura. Kahdeksastoista päivä heinäkuuta 2018. No on ollut aika mielenkiintoinen päivä taas. Eli heti aamulla alkoi Olkiluodossa valtava ujelluskonsertti, että siellä oli ambulanssi ja palloautoa, ties mitä poliisiautoa siellä kävi. Vai sanotaan, että puolen päivän asti lappasi paikalla. Siellä oli jälleen kerran nyt sitten toistamisen viikon sisällä niin suurhälytys. Ja sitten oli ilmoitus lehdessä, juu, että vähän, että jotakin, siellä oli toinen voimalaitos pudonnut alas verkosta kokonas ja oliko siellä virtamuuntaja räjähtänyt ja siitä lähtenyt vyörimään katastrofaalisia tapahtumia. No sitten oli heti oli jo lehdessä sitten ilmoitus, että juu, ei mitään, että ei mitään, että homma halus, ei mitään, että no. Tuossa juuri äsken, nyt on kello, se oli varttia yli neljä, niin tämä Matti Sula soitti mulle ja sanoi, että 2,5 kilometrin päästä Olkiluodosta asti, niin oliko se Meilahden sairaala on niin valtava räjähdyspulssi tullut sinne asti, siis 2,5 kilometrin päähän Olkiluodosta, että koko valtava Suomen suurin sairaala on pimentynyt kokonaan. Ja voin taata ja alleviivata, että ei ihan pienistä säpsähdä. No, tässä on ihan sama asia kyseessä, kun Loviisa tuossa keväällä räjähti se päärunkolinja, 400 kilovoltin runkolinja poikki. Sen on niin kova katastrofi jo sitten. Siinä oli siis reaktorista, kun polttoi sitä moksia, niin sieltä vuotaa näitä plutoniumionikaasupalloja, niitä, mitä mä olen näyttänytkin, niitä pinkkejä palloja. Semmoinen osui Loviisa runkolinjan tuossa keväällä ja räjäytti koko laitoksen kanssa siellä linjat poikki. Siellä oli Niinistö paikalla. No nyt täällä Olkiluodolla on tapahtunut jo aikaisemminkin näitä vastaavia, mutta nyt oli tosiaan...
Kyllä alkuvaros taas. Tuho eteen. Hyvä vauhti. No ei auttiko sen. Kyllä. 16. 7. No vissiin 18. heinäkuuta 2018. Olkiluorossa on suunnattomia ongelmia, kun pohjavesi putoaa ydinaavikoitumisen takaisin ihan alas. Se on alempana kuin oliko se 50 vuotta. Niin nyt alkaa nämä metanikaasu purkautumaan. Metanikaasu purkautumaan hallitsemattomasti siellä ydinvoiman ympärillä. Ja ne on äärettömän räjähdysalteiset. Ne ei tarvitse kuin pienen kipinen, niin ne räjähtää palaamaan. Ihan muutaman päivän sitten siellä paloi jo satama edustalla ja satamassa jossain siellä ja taas palaa. Se on ihan jatkuva tuhon, tiedätkö? Kyllä se siellä on menossa nyt tosi iso meininki. Oi jalttikko. Lahdista vaikeinen. Ei varmaan tästäkään hälytyksestä taas mitään ilmoituksia tule. Se oli jo kuulemma ainakin viiresauto, kun siinä meni. Oi jalttikko. Siellä on kohta 3 testiä jo päällä ja kaikki räjähtää käsi. Ja mennään nyt ympäin. Nyt kun katsotaan sitten tästä tonne päin, niin näette, että täällä Ilavaittenkin päällä vielä näkyy sitä vanaa säteilypaine. Täällä ihan tässä munkin päällä. Mutta esimerkiksi pohjoisen taivaalla ei enää näy. Eli tosta kun piirretään nyt sitten noin. Nyt katsotaan pohjoissipäin. Lepakkokin taas lähtee siihen. Mennään tuonne päin. Ja tuo näkyy oikein terävästi ja hyvin. Säteilypaine ajaa koko aika näitä vyöhykkeitä. Tää on ihan klassista HARP-toimintaa. Säteilyionisaatiota ajetaan todella rajusti. En ole tämmöistäkään paljon onnistunut kuvaamaan, mutta nyt on sattumalta pääsin käsiksi. Ja mennään eteenpäin. Siellä oli pulssi tosiaan lähtenyt Helsinkiin asti ja siellä oli ollut valtavan kauhean ylijännitepiikki kanssa sähkölinjalla. Eli kun se ionisaatiopallo osuu näihin voimalinjoihin, niin se vetää oikusulku ja se käytännössä siis tämä beta-soihtu pylväs, mikä on tuonne ionosfäärin, sitä pitkin tulee alas ionosfääristä valtavat energiat ja purkautuu näihin sähkölinjoihin. Ja nyt se oli tullut taas alas ja se oli tosiaan se purkautunut energia mennyt tuonne Helsinkiin asti ja tieto oli, että siellä oli, ja ei tiedä kuinka paljon siellä oli sitten paperitehtäjä ja muita kaikkia tuhoutunut ja siis sähköjärjestelmä, mutta mun käsitteeksi tällä hetkellä niin siellä on ainakin toinen voimalaitos myöskin alhaalla koko ajan. Eikä se takaisku ole ollut niin massiivinen. No, kuvaava tähän hommalle oli se, että miksi mä itse asiassa tämä filminkin tein. Niin mä kysyisin sieltä Matilta vielä, että, niin, että oliko se tosiaan, mikä siellä sairaalan nimi on, niin sen verran Matti kerkesi vielä sanoa, että joo, että Meilahden sairaala. Ja sen jälkeen tuli supo linjalle ja tilulilulilulilu, pistettiin kaikki linjat poikki. Yleensä kun ne pistää häirintä, niin siihen jää kaveri vielä linjoille ja voi jatkaa, mutta nyt se meni kerrasta poikki ja Matti ei ole pystynyt sen jälkeen enää soittamaan. Ja hän väitti, että tämä tieto oli vuotanut nimenomaan Helsingin Sanomien kautta julkisuuteen. Ja oleellista oli, että 1 000 000 vahinkot oli tullut nimenomaan TVO:n toiminnan seurauksena. Aika jännä juttu, että näitä nyt tapahtui sitten ihan alvarinsa. Että se on tämänkin kesäaikana jo, onko se nyt sitten ainakin toinen kerta joko ydinvoimaloihin tulee näitä beta-ionisaatiopurkauksia. Aika jännäksi alkaa menemään. Ja tässä on nyt sitten kuvaava se, että kun mä olen koko ajan sitä sanonut, että IAEA:n ydinturvallakin sanoi, että yksittäisen ydinvoimalan teho ei saa ylittää 10% alkatumman riskejä. No nyt kesän korvalla niin Suomen energiakulutus on pudonnut ihan siihen rajalle johonkin 8000-9000 megawattia.
Eli nyt alkaa jo oireilemaan Olkiluoto 1- ja 2-laitoskin, että kun niiden tehot edustaa yli 10% runkolinjaverkon tehosta, niin ne rupeaa viemään mukana jo tuhoutuessaan koko valtakunnan verkkoa. Ja ajatelkaatko tähän ylöärä se 1600 megawattin Olkiluoto 3, tämmöiseen verkkoon, kun ei kestä enää edes Olkiluoto 1- eikä 2- alas putoamista tuhoutumatta, niin tämä on kyllä jännä juttu. Mä olen varoitellut näistä jo pitkä aika etukäteen. Ja juuri sen takia, kun mä olen näistä varoitellut, niin juuri sen takia, että tämä mun linja nyt vahdita, että kaverit ei pääse soittamaan mulle. Mennään eteenpäin. Tämä alkaa menemään aivan hulluksi. Ja aina ongelma ratkaista sillä, että kunhan vaan saa Arto hiljaiseksi, niin kaikki hyvin. Nyt on keskellä yötä. Kello on, se on 18.7. Mä heräsin, kun tosta meni ohi drone. Mä olen täällä, se on just niistä, mistä äitikin on paljon puhelu, niistä droneista. Nyt mä kuvaan keskiyötä. Kattakas, kun punaista ajoista. Nimenomaan. Kattokaa nyt. Eli tää on nyt pohjoisen taivaan väri on tommonen. Vahva säteilionisaatio. Tulin katsomaan tän ulos, että jos vielä sais jotakin havaintoa sitä drone-liikkeestä. Ei kuulu enää mitään. Eikä se todellakin näytti valon ikkunasta sisällä, taas kerran. Ja siihen mä niinku heräsinkin. Se on semmonen matas se ääni. Se on ihan omintakeen, se on ihmeellinen. Se meni aika hitaasti. Seuraavissa kuvissa nähdään TV:n päältä näitä plutonionisaatiopilvitonnistoja. Todella vahva ionisaatio. Oikein hyvin tämä ero. Nämä on siis kaikki nämä mustemmat kuvat, mikä tää on otettu, niin nämä on otettu niin kuin päivä kaksi ennen tätä Olkiluodon räjähtämistä. Tässä näkee hyvin näitä typpitetrauksiri-efektejä, mitä Olkiluodon päältä mitattiin päivä kaksi ennen. Se ajattelee, että niin suurin piirtein herätetti joskus 3.15 keskellä yötä, että mene kuvaamaan, että kohta alkaa tapahtuma. No kerrotaan näin selkeäsanaisesti näitä juttuja, ja nämä kaikki videot on tosiaan tehty ennen tätä Olkiluodon räjähtämistä, missä molemmat voimalaitokset menivät alas. Ja ne on muuten vieläkin osa niistä alhaalla tälläkin hetkellä. No vähän mulle epätyypillisen vaatetuksikin. Mä tuossa on semmoista 32 asteen hellettä pitänyt. Koko 18. päivä on ollut ihan pelkkää, voi sanoa, niin tulimerta täällä Olkiluodon ympärillä. Puhelin on soinut aivan tauotta. En ole laskenut kymmeniä kerroja puhelin soinut. Viestejä tulee silloin täällä läpi, kun poliisi sattuu päästämään. Suurin osa puheluista katkaistaan. Siellä on kaikennäköistä häirintä ja muuta paikalla. No, elikkä, oliko se aamusten kello vähän ennen 9, niin se on räjähtänyt se Olkiluoto. Olkiluoto kakkosessa oli tapahtunut joku isompi ongelma. Siellä oli ainakin räjähtänyt tuo pääsyöttömuuntaja systeemeihin. Olisiko se virtamuuntaja räjähtänyt? Se oli ajanut Olkiluoto kakkosen päälinjat alas hengenvaarallisen tilahan.
Teemu Vehkala soitti äsken ja sanoi, että siellä on voittu tehdä myöskin näitä Olkkuetta 3 liittyviä koeajoja. Ja nyt on oleellinen tieto. Virosta asti oli sanottu, että Olkiluoto päällä on havaittu joku valtavan kauhi plasmaräjähdys. Ja nyt ruvetaan puhumaan aika jännissä jutusta, eli mähän olen aina näistä pettosyhdyistä muista puhelu. Nyt siis Virossa oli tutkassa jo tämä havaittu, tämä valtavan kauhi jännitteshokki siinä Olkiluoto kakkosen päällä. Se oli kulkenut sitten tonne luokka 10 kilometrin päähän tonne Eurajoen. Siellä oli, se käytetti sanamuotoa, että Eurajoen rikantilan tiehaarassa. Se oli siis siinä kohtaa, missä Olkiluodon päälinjat menee kasitien ylitte, niin siinä on syttynyt valtavan kauhi metsäpalo. Se oli siis tullut se suuri, se jännitesignaali sieltä Olkiluodosta, se beta-soihtu. Siellä on todennäköisesti linjoille räjähtänyt, romahtanut beta-soihtu. Se tilanne on ryöstetty hallinnasta. Ja se beta-soihtuinen energia on iskeytynyt siihen linjoihin. Joka tapauksessa sieltä oli tullut niin valtava signaali, että Virosaasti se oli mitattu. Ja sitten se oli mennyt 10 kilometrin päässä valtatien 8 päältä ja sieltä se oli purannut sitä energiaa alas niin paljon, että tämä valtatie 8 lähistö, siinä oli kuulemma ollut valtavan kauhean metsäpalo samaan aikaan. Nämä on nyt tämmöisiä tietoja, mitä mulle sateelle koko ajan täältä. Ja sitten sieltä oli mennyt 250 kilometrin päässä valtavan kauhean signaalipurske. Se oli puskeutunut tuonne Helsinkiin Meilahden sairaalan kylkeen. Ja koko sairaala sähköjärjestelmä oli myöskin tuhoutunut ja romahtanut alas. Eli koko sairaala oli menettänyt sähkönsä. Tässä puhutaan samanlaisista GIS-virtausempeistä, mikä silloin Japanissa Fukushima-yhteydessä tuhosi yli 54 reaktoria, kun ne menivät alas. Ja teivot olisivat samantyyppinen. Ja se oli siis kulkenut, se beta-soihtu energia, niin se oli kulkenut satojen kilometriä matkan pisi linja ja tuhonnut sieltä reitin varrelta kaiken näköistä. No, mä niin paljon hurjaksi tää homma, koska kerran jo keväällä tosiaan Loviisan päältä tapahtui samanlainen massiivinen purkaus. Ja nyt te näette tässä videossa, kun mä olen kuvannut yöllä ja ihmetellyt, kun taivaan kansi oli punainen. Eli Olkiluodon päällä oli jo tämä ionisaatiotaso niin kova, että tämä ilmakehä oli pettänyt. Se oli hyvin oleellinen osa. Eli mä jo heräsin 3-4 aikaa yöllä katsomaan ja ihmettelemään, kun Olkiluodon päällä oli taivaan kansi täysin punainen. Ja mä olen kuvannut niitä juttuja. Ja sitten muutama tunti niistä kuvauksista, niin sitten räjähti kaikki tulimereksi. Todella hurja tilanne. Aivan uskomaton kuvio. Mä yritän nyt tehdä tästä tämmöisen hätäisen koosteen. Tilanne ei ole vieläkään ohi. Koko päivä on jankattu, että juu, tilanne on hyvin, kaikki hallinnassa. Ja nyt näyttää siltä, että Yleisradio sensuroi kaikki Olkiluotoon liittyvät uutiset. Sieltä ei ole mitään uutista tullut oikeastaan aamupäivän jälkeen enää lisää. Eli siellä on viranomaisen. Ja nyt kun mä yritän tosiaan puhelinlinjoja, niin jatkuvasti supo katkoo niitä ja siltä pistetään häirintä päälle. Et mä en saa oikein kunnon puhelinyhteyksiä mihinkä suuntaan. Aika jännä kuvio. Näitä ampiaisia rupeaa tulemaan oikein paljon muuten kanssa. Ja tuossakin pöydä. Tämmössä. Tää on ihan arkea. Mut näillä mennään ja eteenpäin.